Joo. Iltaa vaan, eli... Juman kautsikun rupes tossa hetki sitten ramaseen siemmalle, ettei viinakaan maistu. Jostakin rupes vaan väsyttää vieläkin niin saatanasti. Ja nukuin tossa tommoset tunti 30 minuuttia. Tai melkein tunti 45 minuuttia. Tossa huilasin ja... Kun eilen tuli nukuttua joku 4-5 tuntia. Ei sitäkään. Niin kyllä nyt ramasee, kun aamullakin väsytti siemmoinen, että mä yritin pientä huilaa, mutta kun ei vaan. Kyllä vaan ramasee. Oikein silmiäkin särkee, kun on valo päällä, kun oikein väsyttää. Kun vaan väsyttää, niin saatan sitten viina kaimaistu. Ne ei voi mitään tällä kertaa. Tää menee tää torstai tästä, että mä saan poliisi TV:n katsottua ja... Pääsen sitten saman tien syöksyyn tonne sänkyyn ja verhot kiinni ja kaikki kiinni ja nukkumaan niin saatanasti. Joo. Ei voi mitään, tää ilta menee nyt näin, että kun rupas väsyttää, niin rupas väsyttää, sillä ei voi mitään, ei voi mitään. Kun ei vaan viinakaan maistu nyt, kun väsyttää. Tulee vaan huono olo siitä, kun yrittää juoda, kun väsyttää. Joo, ja kyllä toi Soda Streamin auttaa tähän systeemiin sitten. Että se on hyvää. Joo, ja sitten tähän vielä. Eli nyt tuli tänään tuossa tuli, ennen kuin mä huilasin, niin tuli kuunneltuun tää levy. Tää on nyt kuunneltu läpi. Tää yksi levy näistä kahdesta levystä, niin tää Dance of 80, tää on nyt kuunneltu. Voisi sanoa, että on ihan loistava levy. En oo aikaisemmin kuullut tällaista levyä. Eli oli mun mielestä ihan loistava tää. Vuolo kakkonen, kyllä. Tää on vuolo, vaikka tässä sanotaan, että onko tää nyt ykkönen vai kakkonen, niin kun tuossa toisessa levyssä se näkyy toi ykkönen tuolla, niin tässä se näkyy sitten. Että vuolo kakkonen on siinä ja levy on tämmönen vähän niin kuin läpikiiltävä ja sitten on tehty nämä tekstit tähän tällä näppärästi tähän levyyn. Että. Joo. Ja sitten mä laitoin tähän jo valmiiksi. Tähän niitä kappaleita ylös, mistä mä itse pidän. Eli ensimmäisenä lähtee, tässä on nämä kappaleet takana, niin mistä mä itse tykkäsin kappaleista. Kakkonen, vitonen, seiska, kasi, kymppi, 11, 13, 14, 15. Onko tässä nyt montako numeroa siinä nyt on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 numeroa. No 9 kappaletta ja näitä on kaiken kaikkiaan 16. 16 tykkään 9 kappaletta. Joo, ne on erittäin loistavat kappaleet, noi kappaleet tossa. Joo. Kyllä se tästä, eli nyt kävi tän verran, että kun on semmonen... Väsymys kun iskee, niin sille ei voi mitään. Se vie voiton. Se vaan vie voiton, kun alkaa väsyttää niin perkeleesti, niin se vie voiton vaan. Ja sille ei vaan voi mitään. Se vaan vie sitten voiton. Ja siitä ei sen enempää, siitä väsymyksestä. Ja joo, ja tähän loppuu sitten oikein hyvät terveiset laitetaan tällaisille henkilöille, kun... Eli... Teija, Pea ja sitten Penja. Oikein hyvät terveiset ja samalla vielä heille loistavaa pääsiäistä heille tähän loppuun kanssa. Loistavaa pääsiäistä ja terkut menee siinä ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.